F1 kauden ensimmäiset vapaat harjoitukset käynnistyvät ensi yönä Suomen aikaa Australian Melbournessa. Torstai oli jo tiukka työpäivä F1-kuskeille, jotka antoivat muun muassa runsaasti haastatteluja medialle. Mainos Australian F1-viikonloppu Kmorella, perjantai, harjoitukset kello 2.55 ja 6.55, lauantai, harjoitukset kello 4.55, aika-ajo kello 7.55, sunnuntai, Australian GP kello 7.55, ennakkotunnelmat kello 7.00, kaikki F1-kauden ajojaksot suorina C-Morella. Tilaa se More tästä ja varmista paikkasi F1-eturivissä. Ferrarin suomalaiskuski Kimi Räikkönen osallistui lisäksi yhdessä Ferrarin tallipäällikön Maurizio Arrivabenen kanssa Ferrari Portofino-urheiluauton julkistamistilaisuuteen Melbournessa. Italialaistalli on julkaissut Twitter-tilillään kuvan, jossa jäämies ja Arrivabene nostavat lakanan hopeanvärisen Ferrari Portofinon päältä. Ferrari California-teemallin korvannut Portofino esiteltiin ensimmäistä kertaa maailmalle Frankfurtin autonäyttelyssä viime syksynä. Räikkösen mietteitä pääkuvan videon.